oikein mukavat korvilla, kun ne tästä löin itseäni päähän. Oikein hyvää päivää pitkästä aikaa taas täällä Jimmyn YouTube-videoiden parissa. Ja tänään meillä on taas unboxaus kyseessä ja meillä on HyperXn Cloud Flight kuulokkeet ja nämä ovat nyt siitä erikoiset kuulokkeet, että nämä ovat nyt HyperXn ensimmäiset langattomat kuulokkeet. Me tähän alkuun vedämme tämän paketin auki, kurkkaamme mitä sieltä löytyy ja sen jälkeen tutkimme sitten itse tuotetta vielä hieman tarkemmin. Sieltä meiltä löytyy nyt ensi alkuun tästä. Voimme löytää tämmöisen lirpakkeen. Jonkin sokeinen lirpake, mikä kertoo hirveän määrän tekstiä. Tämä on joku Kingstonin Here by Kingston Technology Company declares all HyperX Cloud Fighters here. Sitten meillä on seuraavaksi tämmönen HyperX lirpake, mikä sanoo Congratulations on joining the HyperX team. Elikkä HyperX family. Eli tervetuliaiskortti, mikä toivottaa meidät tervetulleeksi sitten näihin HyperX-tuotteiden pariin. HyperX has you covered. Eli tämä kertoo nyt sitten, jos on jotain ongelmia HyperXn tuotteiden kanssa, niin ei hätää, sillä tuki auttaa näissäkin asioissa. Täältä takapuolta löytyy sitten erinäiset numerot ja tiedot näihin tukipalveluihin. Seuraavaksi meillä on HyperX Cloud Flight Wirelessin Quick Start Guide ja tämä sitten opastaa meitä läpi tämän viidakon, kun haluamme ottaa nämä kuulokkeet käyttöön. Siellä on virtanapille oma ohje sekä miten liität sen erinäisiin ohjaimiin sun muihin systeemeihin. Ja lisää jotain, no en saanut siitä enempää sivuja auki, joten mennään itse tuotteeseen. Ja sieltä löydämme sitten tämän itse tuotteen. Meillä on silikageeliä. Älkää ikinä syökö. Siinä ne nyt sitten ovat. Otetaan ensimmäisenä tämä itse kuuloke täältä pois. Näihin palaamme myöhemmin. Ensimmäisenä, siis toisena, täältä löytyy tämä USB-dongle, jolla sitten laitetaan tämä kiinni siihen laitteeseen, mistä halutaan tämä langaton ääni ulos, niin sinne ja otamme sieltä sitten äänet tuohon kuulokkeeseen. Mahtavaa. Sitten löytyy irrotettava mikrofoni. Eli nämä pistää sitten kuulokkeen siihen kiinni, kun halutaan käyttää mikrofonia. USB-johto, eli kun alkaa akku piiputtamaan näissä kuulokkeissa, niin saadaan näillä sitten lisää virtaa kyseiseen laitteeseen. Ja löytyypä sitten sieltä vielä 3,5 millin plugi, eli kun tulee tämä uskomaton paikka, mikä on siis tietenkin ei ikinä käy, niin akku loppuu kesken käytön, niin saa vielä johdolla sitten laitettua kiinni. Ja tässä lienee nyt, siinä on nyt sitten laatikon sisältö ja voimme hyökätä tutkailemaan nyt sitten itse tätä tuotetta. No niin, sieltä nyt sitten nämä kuulokkeet epälaatikoituivat ja ovat tässä nyt sitten meikäläisen tarkastelussa hellässä kämmenen syleilyssä. Ja mikrofonikin kiinnittyi siihen näppärästi. Mitäs siitä? Ensi alkuun kun katsomme tätä ulkoasua, niin kuulokkeet ovat mustaa muovia. Ei mitään ylimääräisiä. No on täällä pieni ylimääräisyys. Täällä on tämmöistä punaisena. Nämä kuulokkeiden välinen johto on tämmöinen punainen pieni yksityiskohta täällä välissä, mutta muuten tosi tämmöinen sileä ja pelkistetty ulkoasu. Nämä kuulokekupit ovat sitten tekonahkaa. Ovat mukavat. Nämä eivät ole ihmisen nahkaa kuitenkaan, sillä tästä tulisi jonkinnäköinen amnesty-asia. Mutta nämä ovat siis tätä tämmöistä tekonahkaa ja tuttuun HyperX-tyyliin, niin ne ovat oikein mukavat korvilla, kun ne tästä löin itseäni päähän kuulokkeella, mutta jatkakaamme tästä, koska olemme mukamas ammattilaisia. Sinne ne uppoutuvat mukavasti päähän ja kyllä ne tuntuvat oikein mukavalta nämä kuulokkeet ja aika samanlainen tuntuma kuin ihan tavallisissakin HyperX Cloud-kuulokkeissa, eli mukavat, ne oikein mukavat ovat. Palataksemme tähän ulkoasukeskusteluun, mistä meillä tässä nyt oli äsken juttua, niin kuten jo mainitsinkin tämän irrotettavan mikrofonin,
niin sen vierestä löytyy sitten tuo USB-plugi, eli siitä saamme sitten virtaa näihin laitteeseen. Siitä vierestä löytyy sitten kuuloke tälle 3,5 millin johdolle, eli saa sitten johdolla ne kiinni. Ja sitten on tämä itse virtanappi. Ja tuosta kun nyt pistämme kuulokkeet päälle, niin sinne syttyy punaiset valot. Katsokaa niitä punaisia valoja. Wow! Eli elementtien, tai siis kuulokkeiden ulkoreunustalta löytyy tällainen valoefekti, eli siellä ne sitten näiden ollessa päällä näiden kuulokkeiden niin hohtavat siellä pimeydessä, kun sitten pelataan siellä kun mennään ja sitten kun pimeydessä katselemme ympärillemme, vaikka näyttö onkin tuossa, niin ne loistavat sieltä sitten tyylikkäästi sivuilta. Toinen yksityiskohta tästä nyt sitten on tuokin yksityiskohta, nyt rupesin välkkymään. En tiedä miksi, painoin ehkä jotain, mutta kuitenkin. Täältä löytyy mutenappi ovelasti tästä, eli kun halutaan mykistää mikrofoni, niin se löytyy tästä kuulokkeen ulkoreunasta tai tästä ulkosivusta, mikä tämä nyt sitten on, ja siitä voidaan sitä pistää päälle. Täällä ei ole erillistä ilmoitusta missään, että onko se nyt niin pois, ei hohda punaiset valot tai mitään, mutta täältä kuuluu äänimerkki. Nyt se on jompikumpi, ja nyt se on se toinen. Eli siis päälle ja pois. Saatte vaan sitten opiskella, kumpi äänimerkki on se mykistys ja kumpi on se, kun se on taas mikrofoni on aktivoitunut. Toisesta kuulokkeesta löydämme sitten äänenvoimakkuusnupin. Ja tämä ei ole semmoinen perinteinen äänenvoimakkuusnuppi, mikä pysähtyy ollessaan siellä niin sanotussa kaakkoasennossa, vaan tämä pyörii tässä ihan niin kauan, kun herrat ja rouvat sitä vaan jaksaa pyöritellä. Mutta täällä sitten kuulokkeista kuuluu, tässäkin voin esitellä nyt upeasti tämän mikrofonin kanssa. Sieltä kuuluu ääni, kun ollaan niin kuin volyymit kaakossa tai... No sitä ei edes varmaan kuulu kunnolla, mutta se tulee sitten matalampi ääni, kun nuo äänen voimakkuudet ovat laskettu pienimmilleen. Mitäs näistä sitten vielä selittäisi? Täältä löytyy tätä pannasta vielä sitten tutusti, niin kuin muistakin malleista löytyy tämä Hyperaxan logo. Ja sitten täältä löytyy tämä, kun säädämme tämän koon tästä sopivaksi päälle, siellä löytyy, tämä on metallia, sitten tämä runko täällä alla, joten sen pitäisi kestää sitten suurempiakin pääkokoja. Nyt ne sammuivat, koska täällä ei ollut signaalia, eli automaattisesti sammuu sitten ja näin säästään akkua. Akun kesto on muuten, tälle luvataan sitten 30 tuntia aktiivista käyttöaikaa, kun akut ovat ladattu täyteen. Löytyypä sitten näistäkin tämä ominaisuus, kun ollaan sen pelisession jäljiltä, olemme uupuneita ja haluamme ottaa pienen tauon, niin voimme laskea nämä kuulokkeet sitten tähän lepäämään. Eipä siinä sen kummempaa, sellaiset olivat Hyperaxan Cloud Flight Wirelessit. Ja ei siinä sen kummempaa, joten me lopetamme tältä erää ja se on ensi kertaan, eli morjesta!